kentälle suovuttuna. Niin, 5 tuntia etuajassa. Mä saan harrahaksessa istuskella ja ootella. Ootellaan tuota Emmiä ja Jarkkoa tänne. Eipä tämä on muuta kuin syömistä vai ja juomista ja öllöttelyä. Onneksi päästään hyvissä ajoin itse sinne Unkariin ja sopi siellä käytyä vielä kaupassa tänä iltana. Ja huomenna onkin sitten pelkästään reeni siinä ja käypä varmaan chippailemassa jossain siellä kaupungilla ja leppäillään muuten hyvillä fiiliksillä. Budapestissa herätty. Kaunis keli. Iltapaino oli 84,5 kiloa. Se lento kerää mulla aika paljon nestettä ja sitten kun on paljon vettä ja suolaa, niin se kerääntyy. Mutta tänään onkin sitten reeniä ja lepäilyä. Nyt pitää vaan saada se kroppa taas tasaantumaan siitä. Ja mikäs tässä? Joo. Jarkko on kokkailemassa heti aamusta teillä. Huomenta huomenta. Aamupalalla naamaa. Chickenia. Chickenia. Old cool chickenia. Kyllä. Sitä vettää kisapäivää vastaan. No näin. Siellä meillä oli vähän ongelma. Ehtiin noita kanoja ja muita, kun sillä ei ollut mitään tietoja niissä. Ei. Mitä se sisältää? Nee. Onko niissä sitä suolua minkä verran? Ja onko rasvaa? Niin. Yksi ainakin löytyy. No yksi löytyy, joo. Kyllä. En mä tiedä, onko tämä vaikuttaa. Mikähän tuo pahimppa näläkkämä? Niin, vaikka tätä se olisikin ihan tuonne. Niin. Tuonne kisapäivä asti. Kyllä, mulla oli jotain. En tiedä mitä oli tuotana, mutta ainakin rasvaa siinä näytti olevan, pitää lääkellä vähän pois mitä ylimääräisiä. Tätä näin käydä jostain kahtamassa sitten vielä. Joku kanan kynimisä. Niin, teurastamalta käy vaan suoraan käymässä. Mut se on aina näissä reissussa semmoista. Taas kantto omat Karin nimen kananpojat mukaan. Niin. Salille. Ryhmän rämä ja otellaan polttikuskiin. Miltä vaikuttaa? Ihan hyvältä vaikuttaa. Tää on kyllä. Täällä on ainakin laitteita ja tilaa. Oh. Tosi siistiä. Ihan täällä saadaan jumpat tehtyä. Juu. Muuten niin alkukantaisen oloinen kaupunki, mutta nää helekkarin niin. Modernin saliini on sitä siistiä. Oh. Ja
kunnon biitit soo, niin hän siellä on vaikka pysyä härjää. Kunnon reivipumpit. Ei tarvii reenipuusteria. Ei. Torstaipäivä ja olihan tuo melkoinen päivä taas tänne, niin lähinnä se meni siihen, että kävin vaan reenomassa ja vähän köllötellyt siellä kämpillä ja sitten piti lihoja tuossa metäätteen kaapasta, kun täällä ei jostain syystä ole esimerkiksi naadan jauhelihaa kympipinnasta ja ylipäätänsä naadan lihaa, niin ei tuntunut löytyvän esimerkiksi paikallista spaareista ja muista, mutta sitten löydettiin Lidli ja sieltä löytyi tuota punaista lihaa ja jotain filepihviä. Sitten kun Jarkolla, niin se laskee tuon suolan määrän todella tarkasti, niin ne lihat pitää olla mielellään niitä suolattomia ja täällä ei lue missään etiketeissä mitä ne sisältää ne lihat, niin siinä sitten oli oma rumpansa, että löydettiin kaverille lihat sitten. Jos tuolta kuuluu surina, niin Jarkko ajeli lokarvojansa siellä vessassa. Tämmönen kämppä meillä on tosiaan. On kyllä aivan loistava valinta. Ja helposti pääsee tuommoisella Bolt-kyydit-sovelluksella tilaamaan itselleen taksiin. Se aina jonkun 1 euron maksaa kyyti, mutta eipähän tarvitse kävellä, kun nyt on etenkin se, että pitää saada noita jalkoja leputeltua mahdollisimman paljon. Ja tytöt on ostoksilla tuolla. Me ei jakseta kävellä minnekään. Ne tässä vaiheessa. Huomenna varmaan käydään tuossa alkuillasta tuolla keskustassa pikkusen käppäilemässä vai kahtelemassa, mutta ei mitään se ihmeellisempää. Lähinnä vaikka pääsee sitten kämpästä pois. Vähän liikettäkin, niin ei se nyt huonosta ole. Puntari on 9 aamulla. Tässä mä editon tätä videota nyt. Videota tuossa ja kokeilen saada sen purkki. Vähän on keskittymiskyky hieman muissa asioissa kutsu videossa, mutta yritän parhaani. Jos saa vaan tuolla netillä sen puskettua tuonne YouTubeen, niin hyvä olisi. Mitä se Jarkon painina on? Se oli sinä saan 7. Hevi? No joo, sinne kerran mennä. Ilmoittaa tuo alle 102. Kyllä. Taittaa mennä ristarka. Kyllä. Tuossa taisi kyllä vähän hikkoilla menomatkalla. No joo, tuli lämpöinen, niin sitä tiedä, jos se onkin niin nestettä lähtenyt. Niin. 7-5 kiloa pois. Niin. Kyllä. Joo. Kohtahan me nähdään. Itse pitää yrittää jotenkin saada venytettyä tuota selkää, että pääsee tuohon pituuteen. Ja ennen puntarille lähtöä oli, paljonko se, 80 oli tuo paino. Mutta aamupaino oli 72.
8 ja 7 ja siihen söi aamupalaa ja vettä joi, niin se nyt pitäisi purkaa se pois. On tuosta aikaa kuitenkin jo aamupalasta sen verran paljon. Että katsotaan nyt mitä se näyttää, mutta just ennen puntarille lähtö oli 80. 79 pitäisi olla, tai siis alle. Just päästiin puntarilta pois. 79. No se oli 79,2 se oikea paino. Mutta mulla oli sukat jalassa. Ja. Mut siihen se just meni. Päästivät sitten tavan ihan kovan näköisiä kilpailijoita. On, että ei ainakaan tasosta jää kiinni näin. Mutta näillä mennään. Se on kyllä hyvät kisat ja todennäköisesti en ole ainut tällä kertaa omassa sarjassa, niin se on aina positiivinen asia. Pääsee vähän nyppäämään sitä omaa tasoa ja niin poispäin. Jatketaan tästä. Jarkolla uussalainen ase. Ja mitä se löytyi? Kallaa. Kani. Näin se maistui ihan paskalla. Yli 2 kiloa kamia. Sai, etikö lapiselta, että sai etsiin. Ei kato, se kuule meneisestä tullu, niin se kuule uusi juttu. Vittu porukka käpi jänismetalla juoksoa ennen kisoja. Sehän luulisi olevan tuore se kana, että siihen ei ole lisätty mittainen kasa lihatiskillä. No vitti, kun tuolla jotain, mitä ne oli jotain, jotain, se sanoo, kun tuolla olisi niitä lihatiskejä jossain, mutta kun ne menee kiinni jo 6 illalla. Niin. Tai mutta ihan normikaan. Niin, ihan normikaan, sehän on tuoretta kantaa. Huomenna lauantaina sitten pikaa viimeistä reeni. Mutta nyt ihan normaali selkä reeni. Suht normaali. Puristelua. Ihan asenteella pitää tehdä tää jo. Joo, sepä oli siinä. Mutta kyllä tuikkeessa oli. Nyt ei kun kämpille vaan syömään ja lepäämään loppuun yksi. Käyvä varmaan syssä lähellä kaupassa, mutta siihen se on.
Ne on poikien hommia. Ostako näytä tänne toisilta ajaa? Mitä? Niin, että toisilta ostako näytä tänne ajaa karuun. Kisaa väriä laitetaan päälle ensimmäistä kerrosta ja huomenna sitten tulee ennen kisoja niin pari kerrosta aamuselle. Täällä me ollaan. Here is that. Second place, Vivian Lengen. Feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
fight to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this. It motivates to do things hard because bodybuilding is very hard sport. So if you can succeed in this sport, you can succeed in anything. I don't miss anything. I can maintain bodybuilding and all the other life as well. Pohjen mennä skrampata alussa, mutta sen jälkeen lähtee. Kyllä pakko sanoa, että on kyllä mielettömän hyvä niin kuin järjestely täällä, että ei mitään hirveitä hästinkiä, tuossa on hyvät tuulettimet, et rupee hikoilemaan edes tuossa niin kuin tavallisessa. On kyllä hyvä. Mitkä fiilikset? No, hyvä. Vähän väsyyn. Pitkä päivä takana. Liian. Meillä on loppuun. Näin on. Ei kun tsemppiä. Yes.
hyvin. Closing to the running up that hill, Stranger Things music's become very famous by Kate Bush. Yeah, look at that. See, this is what I mean, classic posing. This is what we want to see. Well, this is what I want to see, and I'm sure you'll want to see this as well, watching at home. Yeah, see, he's posing to the music. Fantastic. It's giving me shivers. Yeah. This will serve him well. Vacuum front of a bicep there. Yes. This is what we want to see, guys. Take note, we want to see posing routines like this. Fantastic. Very good. Thank you, Pekka, for putting on a really good posing routine. Yes. No, me then, many. No, sanotaanko. Keuhko ei ottaa niin paljon. Nyt meinasin oikeesti mennä. Tulehan tänne mennä. Eipä siinä. Tää oli yksi reissu tänään ja katsotaan nyt sitten jatkoa mitä tehdään, että ei sen isompia suunnitelmia vielä tähän, katsotaan mitä nyt tehdään. Nyt pitää vaan päästä vettä juomaan ja siinä on, katsotaan tuolle, siinä on. Nem csak a testet mutatja be, hanem a lelket is, és minél több országból jönnek, annál színesebb mondjuk maga az. Itt van be.
Joo, toinen sijoitus. Nyt ei päässyt overalliin, mutta ei se mitään. Tietää mihin pitää sitten jatkossa panostaa ja kireyshän se on. Ja tuolla oli sitten pitemmissä sarjassa aika kovia ukkoja, että ei niille olisi ollut mulla mitään jakoa. Ei todellakaan. Et sinänsä ihan, ihan sama se tuo sijoitus ja vaikka mikä nyt ihan olisi ollutkaan. Mutta kuitenkin toinen sija kansainvälistä kisoista ja parempi mies voitti. Se oli päätä lyhyempi, se oli pyöreämpi, kireämpi ja mallikas. Kivasti alkaa käymään keuhkoa, että varmaan tulossa kipiäksi tässä. Ainakin semmosia räkäpaukkuja tullaan keuhkosta. Katsotaan nyt, kunhan pääsee Suomeen ja toivottavasti nyt pystyisi tervehtymään ja mietitään sitten. Jatkaako sitten tätä kisaa kautta vielä tosta vai keskitytäänkö sitten ensi vuoteen. Mut näillä mennään. Mä laitan tosta videota. Ainakin vapaarista taisivat tykätä. Vaikka se tuntuu, että mulla ei näin kahtena kaikki ihmiset. Ja mä en ole pysynyt tasapainossa, mutta oli toi vissi ihan hyvä sitten. Kuinka hyvä? Kuinka hyvä?